Osaatteko te soittaa muka heavy? Osaatteko te soittaa heavy? Me soittaa ihan mitä vaan. Tsiikkaa ja kuuntele. Rock and roll! Yeah! Mistä te olette tullut? Me asuttiin Velhonvuorella. Missä se on? No Velhonvuori on Velhonvuorella. Niin. Miksi te lähditte sieltä? No tuli iso pum ja äiti käski lähteä. Äiti? Joo. Ei se ollut pum, se oli pam. No olihan se nyt enemmän pum, sellainen jytisevän. Se oli pam! Kyllähän se jytisi niin, pam että... Pam on pam! Pamhan nyt on ihan eri asia ja se... No joo, jotain tuli. Mitä täällä tapahtuu? Väittely! Meidän pitää nyt mennä. Selvä. Kattokaa vaikka tiiviitä, mutta älkää karatko. Katsotaan. Oh. Jaha, mitä, panukka. Mitä, mikä toi on? Tämä on, tässä on tämmösiä nyppylöitä.